Tarvitseeks mun rahoja? Tarvitseeks mun rahoja? Tule nyt tänne vaan tiputtaa ne rahat. Yhden kerran edes. Mitä vittua sä nyt muhistelet niiden kanssa? Ihan legit kysymys. Ihan, mutta miten se on aina sama mies? Miten se on aina sama mies? On ihan legit kysymys myös, bro. Mä otan ne. Mä haluaisin vaan vähän gaslighttaa, että mä saan Tomin rahat. Vitutti heittää omani. Kyllä. Vähän on voittoja tullut, joo. Voi jumalauta. Ihan kun tää olisi niinku muutenkin todella helppo. Mutta on tää nyt nättiä. En tiiä, on. Ei ole. Ei viiteen kehtettykaan. Tänne katollekin tuli XP-boksi. Se on hyvä se. Ai vittu. Siellä on siellä... Mä yritin mennä sinne portaikkoon, niin siellä on 2. Samaan tiimiin, kun tää 1 oli tossa. Ai. 2. Tolleen lähietäisiin. Mä otan ton Lordion. Hyvin Mika ammuttu. Mitä vittu? Mitä mä ampuun noin päin vittuun? Utility. Just Valtteri heitti nyt Tomi. Tsemppiin. Sitä ei kukaan sanonut. Valtteri sanoi just, että... Pingottiin sen. Joo, mut mä Vielä kuulin se. vaan, että tarvitsee utility, niin juokset. Niin mä sanoin, että mä heitän sen. Ei kuulu. Niitä on nyt 2 siinä. Käyttäkää tai jättäkää käyttämään. Nyt mulla on punaisella taas. Joo, se on tossa päällä. Vasta gasmaskin tosta ja vähän herkkuu. Mä en näe ketään tossa alhaalla, tuli vähän eri taloa. No niin, ne näki ylhäältä. Ylhäältä. Tuolla on tuolta vitun... Kattokaa, kaikki ne tiimit on tossa keskitalossa. Ei mennä nyt sinne. Tää. Tapettu. Ei mikään bigi. Vai mikä teltta vai toi talo? Ai vittu. Hei, tossa päällä. Kiitos Tomi. Tää käden täältä. Tai sieltä kallioilta koko nelikko. Vai 3 niitä. Ihan kaasurajalta. Yksi tapettu. Hyvä. Ei ookaan. Se on hengissä. Tapettu. Come on, Oi, näin. sieltä. Come on. Oliko meitsi heittokäs? Loistavaa. Nyt oli hyvä Tomi, jos voit backiin, niin mä sain pingattua niin kaikki. Meikäläiset loppulaukaus täältä. Mulla senkin näyttää sen. Joo niin joo. Mä heitin sen Kyllä. sen mukaan. Tuleeko meitsi ankle-släppäri vielä kuvia? Ja Tuli. sieltä. Nätti, hei. Marksman, katsotaan. Yksi tappo. Yksi Se oli toi viimeinen. Ei. Tärkeä tappo, siitä tuli voitto. Kyllä.